Se on morjesta ja perjantaita kaikille. Tässä on taas pieni tauko välissä, että ei näitä videoita oikein jaksanut tai ehtinyt tehdä. Ja en nyt usko, että nyt kauhean montaa kiinnostaakaan, mutta anyway kuitenkin. Tossa tein tämmöisen hauskan löydön kirpparilta. Guinness-kello. Ja mähän sain siitä sitten inspistä, että tehdään sitten tämmönen teeman mukainen video. Eli mulla on tässä nyt tölkki Guinnessia. Tää nyt ei varmaan niinku esittelyjä oikein kaipaa, että tämähän on varmaan kutakuinkin niinku maailman niinku tunnetuimpia olutmerkkejä, että tää on siis tämmönen niinku irlantilaistyylinen drought. Mitähän toi tarkoittaa tästä stout? Mä en tiedä. 4,2%. Ja Poulissier. Varmaan aika monille semmoinen niin kuin ensimmäinen niin sanottu erikoinen olut, mitä on joskus ostettu. Että itekin kun joskus ekaa kertaa jotain muuta kuin jotain Lapin kultaa ostin, niin se taisi olla just jotain Guinnessia tai jotain vastaavaa, Murphysia ja tämmöistä. Joo, ja sitemmin on kyllä parempiakin oluita kyllä maistanut. Ja tätä nyt ei tule hirveän usein niin kuin ostettua ihan senkin takia, että tää on aika kallista Suomessa. Että onko tää nyt? Tää on 4,40. Jotain sinne päin marketeissa ja Alkossa. Että se on mun mielestäni tämmöisestä niin 4,2% niin oluista aika niin tyyrisintä. Että mun käsittääkseni tää ei edes niin Briteissä hirveästi maksaa. Että onko semmoinen Guinness-tölkki jonkun alle 2 euroa siellä. Jotain semmoista, että se on aika semmoista niin bulkkikamaa. Mutta se sitten vissiin niin vähän niin markkinoidaan ulkomaille sitten mukavasti tämmöisenä niin hienona ja erikoisenakin ollaan. Tässä on kyllä puolensa ja puolensa tässä oluessa, ei sillä mennään kohta niihin. Ja tämähän on tosiaan niin siitä erikoinen, että täällä on sisällä se semmoinen niin kapseli. Olette varmaan kuullut tai nähnyt, mikä tekee tähän siihen semmoisen niin vahdon. Siihen tulee semmoinen vähän niin kuin kermavahto päälle. Että se on ihan siistin näköinen ja mä aion näyttää tässä videossa sen shown sitten, että niin ei kai tässä nyt sitten niin itsessään ole tässä oluessa mitään ihmeellistä, että sanonko mä 4,2%, onko tässä ainesosat missä? Niin, tölkki sisältää kelluvan Widget-kapsan, joka vapauttaa oluen typpeä ja saa aikaan Guinness-hana-alueelle ominaisen pehmeän vahdon. Kaada koko sisältö kerran lasiin. Joo, sehän on tässä. Onko tässä niinku ainesosia? Se on kalorit ja panttia. Mun mielestäni tässä ei lue ainesosia missään, mikä on mun mielestäni vähän epäilyttävää. Koska jos siinä kerrottu ainesosia, niin sitten siinä alkaa vähän niinku miettiä, että onko siellä jotain niinku omituista sitten tunnettu mukaan, mitä ollaan haluttu niinku piilotella tuossa etiketissä. No. Mennäänkö asiaan? Mullahan sattuu itse olemaan ihan tässä niin Guinness-lasikin. En ole hirveän monta kertaa Guinnessia tästä juonut, mutta onpa nyt kuitenkin sitten tossa. Tuumasin tässä tänään, kun kävin kaupassa, niin tuossa ulkona kyllä tarkenee jo aika hyvin, että hupparin kanssa tulee jo kuuma ja tässä ikkunalaudallakin on joku 23 astetta lämmintä, että piti olla tähän teepaita jo päälle, että ei tule kuuma tässä. Mutta joo, mennään asiaan. Että ihan Jonni joutavia tässä nyt 10 minuuttia jorista. Oi. Sieltä se tulee. No niin, kattokaa sua. Mun on pakko mieltä, että on niinku, myöntää, että tää on niinku vaikuttavan näköinen tässä tölkissä, tai siis lasissa. Se on ihan tulivuori, kattokaa. Tai mikä toi, en mä tiedä miksi tää on niinku laavalamppu tai joku tossa. Näyttää niinku kännykän näytössä siltä, että siinähän täytyy odottaa hetki, että se, niin se vaahto tuossa niin kertyy tonne ylös. Tästä mausta voi olla monta eri mieltä, mutta mun mielestä tämä on kyllä ihan niin älyttömän niin seksikkään ja tyylikkään näköinen tässä lasissa, että ei voi niin kuin sitä kiistää. Näköjään se kestää vähän pidempään kuin mitä mä muistin, kun se menee tuossa vielä toi. Sen pitäisi olla ihan kokonaan niin kuin vähän niin kuin mustaa tai tummanruskea.
Alkaisiko se ole jo? Mä en tiedä, kun se tuossa toi näyttää, vai onko se vaan kun tuo valo osuu tuohon, niin se näyttää siltä. Katsotaan, mä vähän... Kyllä mä sanoisin, että toi on nyt fine. Kutakuinkin. Elikkä tää ei ihan niinku tämmöstä mustaa, mutta tää on hyvin tämmöstä niinku tummanruskeeta. Ja on vähän rusehtava toi vahtokin tossa. Ja no en miten, mun mielestä niinku stoutiksi tässä on ollut aina vähän semmonen niinku mietotuoksu tässä Guinnessissä, että äkkiseltään tää nyt ei ihan hirveästi edes tuoksun niinku mieltään, vai onko mä vaan jotenkin nenätukossa, mä en tiedä. Kyllä on vähän niinku tommoista, jotain vähän niinku marjafiilistä tai olevinaan jotain tommoista niinku. On vähän tommoista niinku cappuccinoa, jotain tommoista niinku kahvi. Sitten tiedätte jotain tommoista niinku vähän erikoisempaa, jotain cappuccinoa, mokkaa, viteliä, kahvia. Mutta se on kyllä hyvin tämmönen niinku kevyt tuoksu tässä. Ihan niinku olisi jotain salmiakkiakin. No, maistetaan. Joo, onhan mä siis tätä niinku aikaisemminkin juonut, mutta joo, kyllä mä nyt muistan sitten, että minkä takia mä en niinku osta tätä usein, että sen hinnan lisäksi, että vaikka tää nyt olisikin halvempaa, niin saattaisi jäädä korin siltäkin, että tää on vähän tämmöstä vetistä ja tämmöstä niinku tämmöstä niinku kevyen makusta. Mun mielestä stoutissa pitää olla vähän semmoista niinku potkua. Tässä ei oikein semmoista ole, että tästä mausta saa kyllä niinku enemmän irti kuin tuosta tuoksusta, että tää on niinku, tässä on ehkä jopa vähän tämmönen niinku palannut maku. Siis tämmönen vähän niin kuin joku semmoinen tuhkainen, tai mikä semmoinen tupakan aromi tässä. Tää on vähän semmonen niinku maito laktoosi tyyppisesti vähän silleen niinku makeakin mun mielestäni, että vähän tommonen niinku makeahko stouttia. Kyllä tuossa lopussa vähän on se niinku katkeroa, mutta tää on siis tosi tämmönen niinku kevyt ja helposti juotava stoutti, että sen takia tää on varmaan kyllä suosittuakin, että kun mennään jonkin pubiin ja halutaan kiskoa 8 pinttiä olutta, niin ei silloin tilata mitään 14% Imperial stouttia. Halutaan varmaan jotain niinku kevyttä, että ja tää on tämmöstä kyllä aika, tekis mieli sanoa niinku vetistä, vaikka vettähän se olut nyt niinku muutenkin on suurimmalta osin, mutta no tää on 4,2%, että se nyt selittää sitä vetisyyttä. Että mutta joo, kyllä tää nyt varmaan on kuitenkin niinku silleen niinku omassa tyylissään niinku klassikko, että kyllä tää nyt niinku sanotaan niinku oikeassa mielentilassa menee ja sanotaan, että vois tän ensi kerralla pistää tän kellon soittamaan. Milloin on aika juoda, joo. Ja mä siis ihan vaan tuon kellon takia mä nyt tätä ostinkin pitkästä aikaa. Tuo oli mun mielestäni hauska löytyi Kirpputorilta, niin joo. En tiedä, melkein kuin vähän tämmösen kotikalja maisia piirteitäkin tässä. Mä en tiedä johtuuko se vaan siitä, kun tää on tämmöstä aika kevyttä vetistä. Mutta joo, aika kultaa muistot, joo, ei se musta kulta enää niin hyvää ole kuin mitä se ehkä oli joskus silloin, milloinkohan mä nyt olisin ensimmäisen kerran juonut 14-15 vuotta sitten. Että joo, yllättävän niin kuin virkistävää kyllä stoutikseen.
Se ei ole yleensä ensimmäinen termi, mikä tulee mieleen näistä. Mutta ajatus oli 10 minuuttia täyteen ja tätä mun horinaa ei varmaan jaksa 15 minuuttia kuunnella. Niin jos jatketaan tästä ensi kerralla sitten, milloin se sitten ikinä onkin. Että sanotaan, että jos ei ole Guinnessia kokeillut vielä koskaan, niin kyllä tätä nyt kannattaa mun mielestä nyt ainakin niin elämyksen vuoksi testata joskus. Että tämä on ihan sanotaan, kuuluu niin sanotusti perussivistykseen. Mutta kyllä mä nyt antaisin tälle sellaisen vaikka sellainen keskinkertaisen arvosanan, 2,5/5. Että joo, menee nostalgian vuoksi kyllä varsin hyvin. Jeps, ensi kertaa.